Crystal Touch-metodi perustuu tietoon ja kokemukseen. Hoitomuoto on perinteisen ja uuden mikrostimulaatioteknologian yhdistelmä. Koska jokainen yksilö on erilainen, ei ole vain yhtä hoitomuotoa, joka sopii kaikille, ja siksi jokainen meistä ansaitsee henkilökohtaisen valmennuksen. Kuten asiantuntijamme Elena Pashova sanoo, olen nähnyt niin monia kasvoja niin monien vuosien ajan, ja jokainen kasvo kertoo oman tarinansa. Hoitomuotoni on auttanut monia miehiä ja naisia näyttämään hyvältä ja voimaan hyvin, mikä ikinä onkaan biologinen ikä. Jo yli 10 vuoden ajan suomalainen Rainer on kärsinyt Meretoja-taudista. Meretoja-tauti on perinnöllinen sairaus, jonka on aiheuttanut geenivirhe. Ja tällä hetkellä tautiin sairastuneita Suomessa on noin 1000. Lääkehoitoa tai hoitoa tähän tautiin ei tällä hetkellä Suomessa ole. Mutta Rainer on löytänyt avun. Siksi hän matkustaa 5 viikon välein Helsingistä Rotterdamiin Crystal Touchin hoitoihin. Tulokset, jotka Rainer on saavuttanut taistelussaan tautia vastaan, ovat ylittäneet suurimmatkin odotukset. Hän on yksi onnekkaista, hän on löytänyt avun. Kerrotko, mikä on nimesi, syntymäpaikkasi ja ikäsi? Minä olen Rainer Pelkonen ja minä olen syntynyt 1946 Kuopiossa ja sukuni tulee Karjalan Kannakselta. Milloin sairastuit tähän Meretoja-tautiin? Ensimmäinen oire oli se, että otsa putosi alas. Se leikattiin, plastiikkakirurgi korjasi sen. Silloin ei kukaan puhunut Meretoja-taudista, että se olisi kasvohermon yläosan halvaus. Silmälääkäri, kun meni hakemaan silmälaseja, kun ei nähnyt enää pientä pränttiä, se oli 95 tai jotain sellaista, niin silmälääkäri sanoi heti, että minulla on Meretoja-tauti, että mistä teidän suku tulee. Ja voitko kertoa, minkälaista sairaudesta on kyse? Taudinhan löysi suomalainen silmälääkäri Jouko Meretoja 1969 ja varsinainen taudin, voisiko sanoa syy, löydettiin sitten tuossa 1990, eli kromosomivirhe geeni numero 9. Ja se ilmenee oikeastaan karkeasti ottaen 3 eri tavalla. Silmäoireet, jotka yleensä tulee ensimmäisenä, ne esiintyy silmien kuivumisena, kutinana, valon arkuutena ja myöhemmin sitten saattaa jopa silmän pohjan rappeutuminen johtaa näön heikkenemiseen ja jopa sokeutumiseen. Sitten toinen on nämä iho-oireet, eli ihon löysänahkaisuus. Sieltä voidaan ottaa kiinni ja iho nousee niin kuin selvästi irti ja iho hävittää semmoisen kimmoisuutensa. Ja sitten 3. on nämä neurologiset oireet, niin kuin minulla alkoi tämä kasvohermon yläosan tipahtamisena, se oli ensioire. Ja kasvohermo sitten löystyy ja menettää toimintakykynsä ja tulee tämmöinen toispuoleinen kasvohermohalvaus siihen sitten. Tietysti siellä on paljon muitakin, mutta nämä on ne pääoireet, joilla se tulee esille. Mistä oikeastaan kuulit tästä Crystal Touch-menetelmästä? No se oikeastaan tuli yhden minun kaverin kautta. Hänelle purin sydäntäni, kun Suomessa kävin neurologille ja hän sanoi, että tähän ei ole mitään apua. Ja jostain syystä hän sitten puhui taas Hollannissa oleville ystävilleen ja sitä kautta tämä klinikka sitten löytyi. Minkälainen menetelmä Crystal Touch-menetelmä sitten on? Onko se kivulias tai kuinka kauan per kerta kestää? Se on oikeastaan tämmöinen täysin kivuton.
Se koostuu ilmeisesti, kun en ole itse nähnyt sitä, kun olen aina potilaana ollut, niin tietynlaista kasvojen hieronnasta. Sitten sellaisilla sauvoilla tehdään ehkä akupunktion tapaista hierontaa ja sitten tämmöinen elimistön omaa sähkövirtaa vastaavalla sähkövirralla, jotakin milliampeereita kai se teho on, niin sillä sitten annetaan myöskin tätä hoitoa. Mutta olennainen osa tässä hoidossa on sitten se, kuinka aktiivisesti sinä teet niitä kotiharjoitteita, joita tähän hoitometodiin kuuluu myöskin. Minkälaiset olivat sinun kokemukset sitten tuon ensimmäisen hoitokerran jälkeen? Ne oli dramaattiset. Se todella, kun ensimmäiset hoidot oli tehty ja huomasi, että tästähän voi tulla jopa täysin terveeksi. Semmoinen tunne tuli, koska sen ensimmäisen hoitokerran jälkeen heti huomasi, että kasvojen liikkeet, äänen muodostaminen, sanojen lausuminen kävi selvästi helpommaksi. Ja se todella oli innostavaa. Entä oliko eroa toisen hoitokerran jälkeen verrattuna ensimmäiseen? Koko ajan mennään eteenpäin. Siis tilanne korjaantuu koko ajan. Ei mitään valtavia askelia, mutta voisi sanoa, että ei mitään pieniäkään askelia. Siis ehdottoman pätevä hoitometodi. Onko henkilökunta sinun mielestä asiantuntevaa? Molemmat, sekä Minna että Elena, ovat varmasti alan ammattilaisia. Elenan käsissä on maaginen voima ja hän todella osaa nämä hoidot, mitä täällä annetaan, ja sitten ne harjoitusohjelmat taas, jota minun täytyy henkilökohtaisesti tehdä sitten kotona, niin niihin annetaan erittäin hyvät harjoitusohjelmat ja kirjallisesti vielä. Ja näin ollen, niin tänne on aina ilo tulla, koska tietää, että on hyvissä käsissä. Aiotko jatkaa sitten tämän 10 kerran käsittelykerran kuurin loppuun saakka? Aivan ehdottomasti. Se on jo näiden alkutulosten perusteella, niin minä odotan sitä 10. kertaa ja nähdä, missä vaiheessa minun tilanne on, ja uskon, että se on tästäkin vielä paljon korjaantunut. Sinä nyt olet sitten ensimmäinen Meret-Oja-asiakas, niin uskallatko suositella tätä myöskin muille vastaavasta sairaudesta kärsiville? No jos sillä perusteella, mitä minä olen Suomessa saanut, kun olen käynyt neurologin juttusilla tämän taudin, hän sanoi, että mitään ei ole tehtävissä. Ja täällä minä olen huomannut, että tälle voidaan tehdä hyvinkin paljon. Niin tulen ehdottomasti kaikille suosittelemaan tätä hoitometodia. Ja lopuksi niin haluaisin vielä tietää, että minkä vuoksi hakeuduit Crystal Touchin asiakkaaksi? No niin kuin tuossa edellä sanoin, niin jos ei saa apua Suomesta, niin silloin täytyy yrittää hakea sitä muualta. Ja onneksi löytyi tämä paikka. Ja täältä sitä apua todellakin on sitten saanut. Rainer on yksi onnekkaista, mutta me pystymme auttamaan myös sinua. Aloitamme Meret-Oja-projektin Helsingissä toukokuussa 2011, jolloin hoidot myös Suomessa ovat mahdollisia. Muista, että sinä olet arvokas ja sinun elämäsi on arvokas.